Ei oo. Ilmoin pidelly. Joo, eli mä ajattelin nyt, että mä avaan tän YouTube-kanavan tällaisella kauppakassivideolla, että mä näytän teille, että mitä mä ostin kaupasta. Joo. Pidemmittä puhetta tästä sitten mukaan tarttu tämmösiä. Elikkä Pirkka maalaisperunan lastuja. Sour cream, onion ja ruohosipuli. Joo, maksoi 2 €. Ja näyttää saman verran kuin niitä Taffelin, mitä ne on, onko ne Taffelin. Että valitsin sitten halvemman ihan lompakkoa ajatellen. Ja sitten Markuksen suosittelemana vielä ES Energia juomaa. Joo. Ja sitten ajattelin sitten, että makeeseen nälkään niin 2-3 kiloa karkkia. Sitten mä ajattelin, että mä voisin ostaa vielä tämmösen ja että tää sit auttaa mua, jos mä tuun noista kipeäksi. Niin sit mä en tuu kipeäksi, kun mä juon tän. Et pistetään saman tien jogurttitestiin. Eli tää maku on ilmeisesti vadelma. Tää on vähän löysempi kuin normijogurtti. Ja ilmeisesti rasvaa ei oikein löydy. Tää on maistuu ihan normi vadelma jogurtilta, et erittäin hyvää. Mä en mitään arvosanoja rupea antamaan, kun mä en oikein oo semmonen tilastollinen henkilö. Joo, mutta tosiaan, että tänään syödään sitten ehkä vähän illemmalla tollasta ja nyt mä ajattelin, että mä paistan itselleni vähän ekstra pekonia, mitä mä eilen sit ostin. Joo, näihin kuviin